Tänään saatiin blogin vieraksi yksi suomalainen legenda kehorakennuksesta, ilo ja kunnia saa herrasen Jussi. Tervetuloa. Kiitos. Eli mä tässä nyt kyselen Jussilta, että nykypäivän kulumisia sitten ennen kaikkea varmaan varsinkin tuota vanhempaa kuulijakuntaa kiinnostaa tuo legendaarisen kolmikasin, kuntosali kolmikasin synnyt kautta menneisyydet ja niin pois, mutta aletaanpa heti keskustelemaan. Elikkä taas olisi comebackia tulossa. Kenties, koska ei tiedä, mitä tapahtuu. Niin, no ei minä sillä lailla, mutta kyllä, nyt meni tämän lailla taas. Taas kävi näin. Elikkä onko se syksy vai? Kevät. Kevät, okei. Okay. Kevät, mikä sarja? 80. 80. Yli 50 vuotta. Yli 50. Niin se oli tuo veteraanikisa. Niin oli. Miksi sinne? No, katsokka, mullahan kaikki muut on. Niin, mä en edes muista kaikkia merittejä. Sen mä muistan hyvin, että suomalaisista toinen, joka on olympiasuun edustamassa. Mm. Eli voitit Suomen karsinnan silloin aikanaan. Mm. No se oli ehkä semmoinen paras kisa. Joo. Mitä tuntui seistä olympialavalla, kun oli perinnot ja muut vierellä, kuitenkin varmaan jotenkin niin kuin idoleita ollut kautta seurata niitä. Kyllähän siinä tavallaan niin kuin se täyttymys tuli. Aivan. Oikeastaan kävi silloin, että kun olin olympian käynyt ja lähti sitten sinne niin sanotulle ammattilaiskiertueelle, niin ei ollut enää sitä palavaa halua. Joo. Tavallaan saavutit sen, mitä olet hakenut. Sitten se vähän hiipuu. Mitä muita merittejä? Ainakin EMT-ihin valmistautunut joskus, sen mä muistan tuolla pikkupokana, kun mä katsoin, että miten joku voi näyttää tuolta. Kun hän häiritsee vanhan 30 diskin takaa suonia joka puolella. Niin, oikeastaan nuo ei nyt ole kansainvälisiä sillä lailla kuin PM3 ja EM6. Joo. Hävämiseen meni aina vähän sillä lailla. Mutta se EM-kisakin mun mielestä se oli vähän silleen, että siinä on ehkä parempi se olisi ollut. Niin, jos oli sitä aikaa, kun Suomella ei ollut oikein niin delegaatioita silloin, että se ei osattu toisten kanssa pelata samalla niin kuin muut pelaa. Aivan. Arvostelun laji. Niinpä, niinpä. Siellä pitää myös muut olla. Kabinetti on kunnossa. Hmm. Miten SM ja montako, mistä sarjasta sulla on kaikki? Mä mun 82 on nuorten Suomessa. Ensimmäinen kisa, ensimmäinen voittaja. Mä olin kakkosvakoa sinne. No, siitä on vähän aikaa. Sitten 87 miestä 70, 88 miestä 80. Sitten se oli tämä olympiakarsinta ja sitten 2001 oli taas Suomessa. On siinä nyt on muutamia muita kisoja pienempiä ja niin, aivan. Pohjois-Suomen mestaruuksia tämmöistä. Niin, aivan. Monta ammattilaisko sä kävit? Ainakin oli 4. No. Oma Kolemanista ja minusta on semmoinen vierekkäin kuvia. Ikävä oli, kun mennä poseeraamaan Kolemanin jälkeen. Se on varmaan kaikilla sama. Se oli sen Montrealin kisa, mikä se ensimmäisen, mikä se voi. Joo. Siinä niin oli sanotassa. Joo. Joo. Niin siinä on kuvia olemassa. Niin, mulla on tuolla semmoisia omia arkistoja. Mitä ne arkit käyvät läpi ja laittaa ne kanssa jossain vaiheessa. Mm. Tosiaan siinä on vähän nykypäivä. Sitten se kolmikasi kiinnostaa. Mä itse tulin sinne 8889. Mä olin 16 ikäinen. Mä oltiin menossa Pyrinöiden reenaan. Sitten me katsottiin, se oli siinä torikoulu, että uskaltaisikohan toinen mennä. Se maine oli vähän semmoinen, että ei sinne voi mennä. Se on vähintäänkin Suomen mestari tai joku vastaava. Mutta uskaltauduttiin kuitenkin. Ja oli se hieno ympäristö kasvaa itsekin. Se oli ihan jäätävä se taso siellä salilla. Niin, se on näkyy mittaripuun mukaan, se on hieman pieni sali. Niin, joo. Ja semmoiset keskivertovehkeet, mutta se tunnelma oli tosiaan. Kaikilla oli semmoinen palava halu silmissä, että jonnekin ollaan menossa. No, siellä oli kuitenkin Suomen mestareita monta, sitten oli Vilmin Kyöstire ja voimannostun maailmanmestari. Niin, oli. Ja Kepylä Aarea ja Oomani Ismoa. Ja Oomani Ismo on vissiin voittanut nyt maailmanmestari vetelään. Niin mä viitan nyt kuulossa. Tää on muitakin kuin lujaa veteen. Niin. Se sali oli kyllä semmoinen niin ainutlaatuinen, että ei semmoista nykypäivänä ei varmaan pysty edes tulemaan oikeastaan.
Se oli niin, niin erikoinen. 88 meillä oli tuota niin, 10 kilpailijaa sieltä salilta. Isossa? Niin. Ja kaikki suurin piti kuitenkin pärjäs hyvin. No, oliko niin, että kaikki oli kuudessakin? Mistä löytyy semmoinen sali? En mä tiedä. Ja sitten oli tosi suosittuja teillä ne salin vahvimies, ne oli hyvin suosittuja. Se oli, ne ihmiset tykkäsivät olla kattaa. No. Se oli sali ihan täynnä. Mä oon osallistunut yhteen ja hävisin sun veljille Joonille yhdellä pisteellä. No, kyllä harmi. Yhdellä pisteellä, mutta Joonille antoi mulle se kuukaudikortti, mikä se voitti. Otitko näin osaa niihin isoihin? Mä olin silloin No olin pienillä silloin. Olympian karsintaa, niin mä olin mukana siinä, kun mä olin kivaa sillä, että miten tuntui hyvältä. Niin. Kun mä muistan, kun Issi sinä munkkia musta, että mä olin äijän tietyn, että miten sulla on tiukka ja sille munkkia, mutta se oli Jussin tyyli. Jussin tyyli tehdä näitä hommia. Kärsii välillä syö, kun tekee hommat oikein. Niin, pitää muuten tehdäkin sillä lailla, että ainakin nyt vanhempana jo, että jos on joku tilaisuus, niin paastua vaikka vähän ensin ja menee sitten ja syö normaalisti, ettei tarvitse kiusata tarjoajaa, että kun et syö mitään tai tällaista. Miten teillä tuolta, siellä oli veljeksi, oli aika, niin kuin, ainakin oli Jurvasuun veljeksi ja sitten oli niitä oli kolme ja teitä on kanssa kolme. Miten kuka teistä aloitti? Onko se Jokke, joka aloitti tämän huolta? Jokke aloitti silloin, että se toi ensimmäiset levypankit kotiin. Sitten se sitten tavallaan, niin Jokkehan aloitti montakin asiaa. Se aloitti motocrossin, mitä Jone harrasti. Niin olihan se. Mulla jäi sitten päälle se reenaaminen ja mä sitten rakennettiin kotiessa. Sitten kuitenkin, kun koettiin käymään kolmita silloin, kun se ei ollut vielä meidän omistuksessa, niin tuntui, että on se pimeämpi rientassa salilla kuin kotona. Minä vuonna se syytyi sitten? No, mä tulin siihen 86 vuonna. Ja sen vuoden lopussa mä ostin siitä puolikkaa ja sitten kään vuosi se oli, mä en ihan tarkkaan vasta, kun se Jouni tuli siihen, mutta se osti sen toisen puolen. No. Sitten otti vähän sitä. Te olette kaikki pärjännyt hyvin. Kuka teistä on pärjännyt parhaita? Kehorakennus. Niin. Mä en oikein tiedä, Joke on SM2. Joo. Mutta Jonehan voitti World Gamesissa kolmannen sijaan. Niin, että se on aika kova kanssa sijaan. Se on aika, se on niin kuin MM-tasolla ihan. Joo. Niin kuin MM3. Että. Periaatteessa voisi Jouni Pöyvis tulla Venäjän Grand Prixissa. Kymmenisiä. No. Joo, mä taisin. Sanotaan, että on Jouni. Okei. Mä oon siellä olympiassa. Niin, mä oon olympiassa. Se kyllä korjaa aika pahasti tätä tilannetta. Miten sulla oli jotakin ongelmia siinä olympia, muistaakseni siinä karsassa. Mulla jäänyt kaikkia tämmöisiä mieleen, että mä olisin vetänyt sitä protonia henkeen tai jotakin. Oliko se joku semmoinen? Joo. Niin kuin öljyä laitettiin ja niin. Sitten sitä oli siinä ilmassa ja mä vettiin henkeen. Mä pystyin hengittämään vähän aikaa kunnolla. Sitten mulla oli, oli jotenkin kävellyt jalatkin vähän sillä että ne ei ollut niin kuin uurteja. Joo. Niin se oli, aina sitä jotakin pitää olla. Niin. Pokkana vaan. No, sitten oli voittaa. Mutta esiintyminenhän sulla aina on semmoista paljon parempaa kuin mitään muilla kisakumppaneilla tavallaan. Oletko siihen panostanut paljon? No. Vaikka se luonnosta? Tiedätkö, kun jos on näinkin pikkuinen ukko ja näin pienet lihakset. Niin on pakko saada niistä aina 110. Niin, ja silloin kun mä aloitin, mulla oli 62 kiloa kisapaino. Niin jos ei ole pahkan pahka. Niin. Niin pakkohan se on perkele näyttää silloin, että sori, tuli pahaa sanaa. Se on totta, sä oot saanut niin enemmän kuin starsointia irti omasta fysiikasta. Sen kädet esimerkiksi tänä parhaimmilla lupauksissa. No off-seasonilla 48. No, näyttää kuitenkin kisakunnassa on ihan jäätävä. Näköisesti vielä pienemmä. Niin. Näyttää paljon isommalta. Niin, no se. Mutta se on hyvä taito. Siinä moni voi ottaa oppia, että kannattaa reenata sitä poseerausta. Se on kuitenkin iso osa sitä. Niin, ja sitten jos on tiukka, niin ainahan ne näyttää valon ja varjon leikissä, niin lihaksetkin se on. Niin kunto ja poseraus. Kunnon kun saa kohdille ja poseraukset, niin sitten pääsee jo pitkälle. Hmm. Vaikka se vähän vähän lihakseen. Niin, ei ole välttämättä tarvitse olla paljon. Niin, tämmöinen jos on, niin se on huolissaan. Tähän 40 kiloa, niin voidaan puhua georakenteesta. Mulla on joskus ollut sellainen ajatus, että mä tekisin vähän pitemmän jutun vaikka kirjaksi asti, että mitä kehorakennus on.
70 kiloinen kehorakentaja voi olla laadullisesti parempi kuin 110 kiloa. Kyllä, ehdottomasti kannattaa. Hyvä projekti. Sen huomasin itse tuolla, kun olin katsomassa Mentolajärkisellä Fibossa, niin siellä oli 120 kiloisia jätkiä ja 90 kiloisia, niin 90 kiloisia pesi niin kuin ihan menneen tulle näitä isoja. Näytti isommalta sillä lavalla. Niin. Ja sitten semmoiselta silmälle hyvältä. Niin, että se on niin hyvän näköinen niin kaikin puolin. Se on just sitä. Tähän mä vielä tenttaisin sulta. Sitä vanhasta kolmikäsistä. Se oli tosiaan siitä olisi varmaan paljonkin kerrottavaa. Niin kuin muistaisi vaan. Niin, se oli kyllä mukava siellä itse reilata. Joo, mä kulkin pyörällä töihin. Ja meillä vettiin kesällä sillain vielä, että kun kuumimpaa aikaan kiinni. Niin mä kävin hoitelemaan asioita ja tuli taas se alkaisi uudestaan. Se oli paljon. Se oli niin kuin semmoinen oma, meidän semmoinen, miten se nyt sanoisi? Se oli tavallaan semmoinen perhekaffila, että niin, kahvillekin saattoi tulla vaan istumaan. Niin on, joo. Ei ollut aina pakko reilata. Mitähän mä vielä tenttaisin? Milloin te sitten loppuisi se kolmikasin toiminta? No se, me siirryttiin kolmikasina vielä sinne biljardiyhteyteen. Niin. Mutta sitten sanoiko mulla jo olla sellainen mittari täynnä, että kun koko ajan vaan tehnyt ohjannut, reenannut ohjannut. Sitten kun rupesi tuntua, että se kehorakennus vähän, että en mä jaksa sitä. Niin. Sitten tämä muuttui tämä salikuvio sulla aivan erilaiseksi, että minkälaisia nyt kuntokeskukset nykyään on. Ja Joni oli kiinnostunut sitten alkaa semmoista ketjusysteemiä, että tämä ei osta tuntuttu, että aina oikein tuli liikemies. Mm. Ja se oli niin kuin tavallaan burnoutti tuli siihen, mä en pois. Yes. Ja on se aika hienot systeemit, se Wellness ja Satsi ja mitä sillä on tämä terveysliikuntakeskus, ketju, Helpeksi. Se on ihan viimeinen tuolla bisnespuolella. Kyllä. Kyllähän se muuttui se täysin sen salin luonnekin, kun se muutti tuonne Mikonkaulle. Ei se ole enää. Niin ei se. Se vaan niin kuin kuoli se koko homma mun mielestä tunnelma se tehdään täysin. Niin, mutta se on kun se ei ole taas niin kuin taloudellisesti mahtavaa se. Ei, se on. Se on semmoista niin kuin käistä suu. Niin. Kunhan pitää, että saa pienen palaka siitä. Mm. Ei se nykyään niin kuin se, mutta sun varsinaisia kuntosaleja niin ei kovin hirveästi ole, että siinä on kaikenlaista ohjeistoimintaa sitten. Niin. Jumppaa ja mitä tiedä. Niin. Mitä vielä kaikkia. Tuosta muuten tuo Jouni niin innostui hirveästi, kun mä rupesin reenaamaan. Ai pidät vaan nyt, että sievästi reenaat, ei sun pidäksi, ettei särry paikalle. Niin. Sitten sanoi, että hän saattaa vaikka vähän ponsuroijakin sinua. Oho, no niin. Ja Joke soittelee sitten Kuopiosta, että miten on mennyt, että eihän ole vaan paikat särkyy. Veljiset on innossa. Joo, vanahoja ukkoja molemmat. No, mä näkin Jokea, näkin SMS, onko se mikä poissa molemmat maalissa. Mutta niillä on sitten jäänyt vähän vähemmän se reeni, niin kyllä. Vaan miten Jokea? Joo, no Jokea ihan kuntoilu mielessä samalla kuin Jouni. Joo. Sinä edelleen. No, enhän mä oon 12 vuotta. No, oliko muuten pitkä tauko tuossa? 12 vuotta. Kävin kyllä kuitenkin salilla. Ja mä kävin Juhon kanssa muutamia kertaa, mutta se oli vastenmielistä. Niin, se ei tuntunut hyvältä. Juhossa on muuten sun poika, niin siinä on lahjakas kaveri. Mm-hmm. Mitkä Juholla on suunnitelma? Äiti sattuu. Se ainakin nyt ensin katsoi, että miten äijälle käy. Niin. Koittaa treenata tuossa ja onko kehittynyt käytä? On, joo, mä oon kanssa seurannut sen. Ja mitä jännä huomata, niin kuin vähän samanlainen fysiikko isä. Joo, se sitten. Se on pistänyt mieleen sille. Sillä on vaan semmoinen parempi puoli, että se on perinnyt joukolta ne leviät harjoittaa. Niin, me ollaankin tämmöisiä pullokala-vartioita. Sillä on oikeasti vielä leviät harjoittaa. Se on hyvä, että on jäänyt jotakin muutakin veljeitä sinne. Mm. Mutta eipä tässä oikein. Lähdetään tästä nyt Jussin kanssa salille, kerran katsoa vähän Jussin reenejä, mikä se nykyään on. Mutta se on kiva saada tähän vähän niin kuin, kun olisi aikaisemmin tästä niin aika aikaisemmin laittaa, jos saatu vähän niin kuin yleisen kysymyksen, jos varmaan on paljon Jussilta kysyttävää. Mutta ehkä tietysti tehdään toinenkin setti, missä voi heittää sitten kysymyksiä Jussille. Hmm.
siellä on varmaan semmoinen, joka kiinnostaa tuo, no niin kauan, milloin on muuten aloitit tämän homman, kaikkinsa reilaus yleensäkin? Joskus 17 kisassa. No, vuosi oli? No, toti on vaikea. Olin 20 silloin, kun menin sen kisoon, eli 79. Pitkä työ tehty. Mutta kiitos tosi paljon, Jussi. Me lähdetään salia kohti ja jatketaan siellä sitten kuvauksia. Moikka!